No niin, tervehdys taas täältä Pukin pajasta. Kellokoski numero 17. Kirveen terityshommat jatkuu. Kirves kävi ahjossa, jos on päästetty. Sitten on tämä varsituppi korjattu. Tämä oli hakattu luttuun ja tuossa on sitten toi jousiteräspala, mikä on taottu suoraksi ja siitä on tarkoitus tehdä tähän se korjauspala. Ja liittää se puikkohitsauksella. Perinteinen tapahan olisi leikata tästä tämä vanha pala pois ja halkasta tämä viisteosa ja tehdä siitä korjauspalasta sellainen kapea suippo, mikä menisi sinne väliin ja sitten ahjo hitsata se siihen kiinni takomalla. Mutta se on aika työlästä varmaan saada tuolla kaasuahjolla nyt semmoisia lämpöjä aikaiseksi, niin harjoitellaan sitä sitten jonkun toisen terän kanssa ja tehdään se tuossa hiiliahjossa. Siinä nimittäin löytyy löylyä vähän enemmän kuin tuossa kaasuahjossa, niin tehdään tämä nyt tällä puikkohitsausmenetelmällä. Ja nyt pitäisi sitten suurin piirtein miettiä, että mistä kohtaa tämä menee poikki tämä terä. Ja se pitäisi mennä semmoisesta kohdasta, että se on vähän ohuempi kuin tämä korjauspala, että siinä korjauspalasta voidaan hioa jonkun verran pois. Ja se on noin 11 milliä se. Ja tuossa olisi tuommoinen vajaa 9 milliä olisi noilla paikkeilla. Täällä päässä vähän paksumpi mötikkä tuossa. Mutta kyllä se jossakin tuosta paikkeilta voisi ajatella sen menevän. Eli siitä, jos se katkaistaan noista tussimerkeistä, niin silloin voidaan piirtää tästä nyt karkea ulkoviiru. Se korjauspala tulee leviämään aika paljon vielä, kun se taottaa. Pistäisi tähän nyt katkoviirulla tämä vanha jälki näin. Ja sitten, niin kuin aikaisemmin oli puhetta, niin tänne sellainen varmaan pariket milliä lisää tänne ulkokasan puolelle ja tonne ehkä aavistuksen vähemmän. Ja voitaisiin nyt periaatteessa käyttää vaikka tätä. Saa olla kyllä vähän suorempi, mitä tämä nyt on tämä terä, mutta katsotaan saanko me tällä mitkäänlaista järkevää kaarta tuohon aikaiseksi. Olisiko se noin? Toi jatkuisi tonne. Se venyy aika paljon tosiaan, kun se taotaan vielä tosta vähän ohkaisemmaksi toi pää, niin. Mä luulisin, että me voitaisiin kuitenkin tommonen palikka siitä nyt ottaa rälläkällä irti. Leikataanpas se siitä nyt toi. Vähän kääntää sitä. No niin, nyt meni kirveskin poikki samoilla lämmöillä siinä. Siinä on nyt aihiotynkä ja siinä on vanha pala. Vanha pala on siinä ja sitten tuosta jommin kummispäin minä sen nyt piirsin tältä puolelta. Niin tosta se sitten muovautuu se
uusi pala siihen. Sitä voidaan nyt pikkusen takoa tuossa ja katsotaan. Alkaa tämä ilta pimenee taas siihen malliin, että loppuu valot kesken. Mutta. Tekis mieli vähän muovata sitä nyt vielä tossa. Joo. No niin. Katsotaan, onko nenäliinaa taskussa. Saadaan tulet tonne. Tulet ahjoon ja korjauspala kuumaksi. No. Viimeinen tikku. Sytynyt. Ei se huoli syttyä. Onko ne märki? Täällä on toinen laski. Kokeillaan näitä. No niin. Tonne vähän tulta ja kaasua perään. Siitä se alkaa lämpenemään. Alright. Sitten tarvitaan ne pihdit tuolta. Pajapihdit ja... Elikkä laitetaan tää korjauspala tonne lämpenemään. Taataan sit vähän ohuemmaksi ja itse asiassa tätä puolta voi vaikka vähän tyssätä aluksi paksummaksi kiinni, mikä hitsataan kiinni, niin on paremmin hiontavaraa siinä sitten. Noin ja... Tosta vähän tiili ovi sulle. Ei se huoli mennä. Mene nyt. Noin. Joo. Nyt se ottaa aikansa ennen kuin se kuumenee. Tota ei nyt tarvi tolle tehdä mitään, tolle kirveelle ja vanha terä jää muistoksi ja tosta saadaan vielä jonneen kirveeseen uusi terä. No niin, nyt meillä alkaa olla siellä punaista tavaraa ahjossa, niin taas tosta vaikka noilla piheillä kokeillaan sitä. Vähän naputtelen tätä liitoksen puolta. Pikkusen tyssään sitä paksummaksi. Että siinä varmaan riittää sitten se raudan paksuus, ettei tarvi hioa siitä kirven terästä pois. Sinnehän se hyppäsi. Oi, oi, oi. Tule. No. Ei, ei. Onpas hankala. No, nyt se jähtyikin sen verran. Annaan se. No. Onpas se nyt, ettei se pysy. Noilla pihteillä sitten. Selvä. Siihen vähän alkaa nimittäin kaasu hiipumaan, että tää ei varmaan nyt valmiiksi asti tässä vaiheessa tule tää homma. Ihan kuulostaa siltä, että raanat on ihan auki jo ja pullo vetelee viimeisiä. Katsotaan. Joo, pullo alkaa olla tyhjä. No, jos sit vähän saatais tauttua. Joo, kyllä se nyt silti vähän kuulostaa, että nyt meillä alkaa kaasut hiipumaan täältä pullosta, mutta tehdään se, mitä tänään pystytään. Ja nyt mun tarvitsee vähän oikaista sitä ja pistää nyt pienemmälle noin, kun säästetään vähän sitä kaasua. Katsotaan, saadaanko me tuota
terän muotoa tuohon yhtään tauttua. Muuten hyvä, mut kuulosuojaimet unohtu. Kuulohan tässä menee. Tää on tiukkaa tavaraa. Ja jähtyy äkkiä. Kylmällä kerran täällä ulkoa. Ja aina hyppää, aina hyppää. Ai ai. Se jähtyy äkkiä. Se on niin tiukkaa tavaraa, että sitä ei kylmänä kannata yrittää hakata. Kylmänä ei kannata. Joo, kyllä se nyt niin on, että raanat on auki ja makkarat voisi paistaa, että tällä tilalla loppu kaasu. Saatiin myös pikkusen muotoonsa taottua tuossa, mutta täytyy katsoa, että takoko loput sitten sen hitsauksen jälkeen, mitä takoo, ja sitten hiotaahan sitä myöskin. Nyt täytyy laittaa raanat kiinni. Se on kaputsluut, pullo tyhjä. Se on sitten taas vajaa 30 menoerä. No, ei se mitään. Se aika äkkiä kyllä menee tuo 11 kilon pullo, jos joutuu pitää enempi raanata auki. Sen takia, jos on sellaisia ajohitsausharjoitteluita ja muita, niin mieluummin laitan sitten tuohon mun hiiliahjotulet. Niin siinä on sitten voimaa kyllä ihan toisella tavalla. No, ei se mitään. Pistetään pullo kiinni. Ai ai. No niin, kyllähän siinä lämmin tuli. Vähän sen sitä saatiin nyt taottua, mutta se on niin tiukkaa tavaraa, että se täytyisi saada vielä kuumemmaksi oikeastaan, mitä se nyt tuossa oli äsken. Alkoi näköjään jo alkuvaiheessa toi kaasu hiipumaan, mutta. Sitten se seevailtaisi ja tuohon se mallaillaan. Kyllä se aika hyvän näköinen pala on, etteiköhän se siihen istu. En tiedä, pitäisikö ihan nyt pokkana vetäisi tänne seevit siihen ja sitten tuossa nauhahiomakoneessa ja laittaa se vaikka heftiin kiinni. Sitten voisi olla helpompi pitää kiinni tästä varsitupesta sitten, kun sitä takoo sitten terää. Ja sama sen näkee, että se tulee suoraan linjaa tämän vanhan terärungonkaan. Joo, kaasu on nyt loppu, mutta se hiontahan me voitaisiin tehdä. Nyt kun se jähtyy tuossa hetken, niin miepäs siirryn tuohon nauhahiomakoneelle ja katson, onko siinä sen verran tilaa. Kun kaikki paikat joku käy täällä mun tallista, että mä sain aina romulla. Että pahoittaisi, kun me siinä hiomaan noin, niin ei tarvitsisi tässä rälläkenkaan tässä ulkoa. Katsotaan semmonen juttu nyt. Joo, tässä on mun oma tekemä 50x1600 nauhan pituus vanhasta Smirkelistä rakennettu tällainen yleisnauhahiomakone, mikä on noihin puukkonhiontoihin liian kyllä raju vehe, koska tässä on noin melkein 30 metriä sekunnissa tätä vauhtia, niin se kuumentaa sitä kappaletta kyllä liikaa, että taajuus muuttaja väliin tai sitten täytyisi tehdä joku rauhallisempi kone, mutta tämä on niin kuin yleismetallitöihin tehty, että tässä on kyllä voimaa aika hyvin, että se on kolmivaihe toi smirkeli ja toisella puolella on sitten laitettu teräsharjalaikka, missä pääsee vähän putsailemaan jotain ruosteisia työkaluja. Mut nyt mä otan tuon ekaksi tuon korjauspalan tuosta ja hiotaan siitä se liitospinta suoraksi ja kuulosuojaimet päähän ja
hion tämän liitospinnan ensin suoraksi ja sitten teen siihen seivit molemmille puolille ja lähdetään siitä liikkeelle. Siinä on nyt kunnon seijelit molemmin puolin ja tosta vähän täytyy ottaa vielä toisen puolin. No nyt! Nyt se on hyvä ja sitten tälle kirveen terälle tehdään sama juttu. Siinä ei pihtei tarvi. Suora se pinta ja sitten siihen tehdään samanlainen seevi kuin tässä korjauspalassa. Korjauspalas on sopivasti 5 milliä molemmilla puolin ylimääräistä pituutta, mikä se sijoitaan ja muotoillaan lopuksi pois. Se on ton hitsauksenkin kannalta vaan helpotus, että siinä on nyt sitten tavaraa. Sitten seevit kirveen perään. Katsotaan tarkasti, ettei pilata leimoja. Tässä on onneksi aika kaukana, että meillä on tuossa hyvin varaa syöttää tätä.
Katsotaan sitten pikkusen lähemmin näitä osuutossa. No niin, tuolta otetaan tuo toinen pala. Siinä nyt näkyy, että siinä on pari milliä on tuossa keskellä tasasta osaa ja samaten tässä korjauspalassa. Ja molemmilta puolilta on ajettu kuin reilu 45 asteen seeviä. Tämä tulisi tähän sitten näin päin. Siihen jätetään pikkusen hitsauksena ja rakoo sitten, kun se heftataan kiinni. Ja niin, että se juuripalko sulaa tuolta sitten läpi asti hyvin, että kun kurkkaa täältä toiselta puolelta, niin se sauma näkyy sieltä. Mutta tärkeää siinä asetuksessa on nyt saada tämä niinku linjaansa, tämä koko paketti. Eli korjauspala täytyy saada tähän niinku sivusuunnassa ensinnäkin keskitettyä erittäin tarkasti. Ja sitten vielä tämä, ettei se jää kallelle. Sen kun saa näin päin kohdalleen, niin sitä pientä hienosäätöä tässä suunnassa pystyy naputtelemaan sitten sen heftauksen jälkeenkin. Mutta ei kovin paljon. Mutta se voisi olla ihan hyvä tavoite, että me saataisiin se nyt tuohon vaikka heftattuun vähän kiinni. Vaikkakin kaasut loppu nyt ja me haluan sen hitsata sitten lähes punahehkusena. Eli sille, että tämä perusaine sulaa todella helposti. Laajalta alueelta ja sitten sen pystyy kuumana sen sauman vielä naputtelemaan läpi. Mutta sitä heftaustahan se ei nyt estä, että jos me tirautetaan se vähän kiinni ja katsotaan, että se on linjassaan ja sitten jätetään tämä homma ja jatkuu sitten siellä videossa 3 vaikka tehdä sillä. No niin, laitetaan vanha Esapi handy käyntiin. Hurisema. Se on nimittäin, tällä koneella on jo ikä, varmaan enemmän kuin meikäläiseltä, ainakin saman verran. Että on vaan ihme, kun välillä pääsee hitsaa jollain kempin minarkille näin nykyaikaisilla pikkukoneella, niin suhina vaan kuuluu, kun puikko palaa. Ja kun on tottunut siihen rätinään ja paukkeeseen, minkä tämä kone pitää. Täällä kun oppii hitsaamaan, niin sit kyllä osaa hitsata millä vaan. Ei ole nyt tullut tarvetta päivittää, tai ainahan tarvetta olisi, mutta ei niin kovaa tarvetta, että se olisi mennyt jonkun muitten eelle. Otan tästä nyt yhden kakkosen puikon kuonat pois ja vähän askarrellaan näin ja laitetaan se tuohon noin. Hetkinen, vähän pitää taivuttaa auki päin. Noin. No niin. Nyt meillä on siinä se pari milliä rakoa ja tää on hankalin vaihe, tää just kun pitäisi yrittää nähdä ja täpätä se jostain vähän kiinni. Ensteksi sen saisi mahdollisimman keskelle. Saa nähdä tuleeko tästä mitään, en meinä nähäkään. Näissä on vähän vahvuuksia näissä meikäläisen sorvauslaseissa, mut. Katotaas nyt, mistä me sen helpoiten saisin. Näkis jotain. Aika lähes se tossa on. Saa myös se irti sit, jos ei se mene kohdalle. No, nyt siinä on ainakin yksi hefti. Katsotaan minne se osoittaa. Oikeastaan tämän välipallan voikin ottaa nyt pois, tuota ei tarvi, kun se pysyy siinä. Pysyy toi rako siinä jo, siinä on nyt ainakin 3 mm. Tarvi välttämättä ihan niin paljon olla. Nyt se melkein irtosi. Taas nyt vaikka tuosta päästä pikkupalani ennen kuin se tipahtaa sit kokonaan irti. Ouch. Magneettipuikko.
jollain dynaaminen sytytysvirta tästä koneesta niin kuin uupuu kokonaan. Vähän vinos, mutta se on aika lähellä tuota keskilinjaa ehkä. No niin, se irtosi. Kelas tosta. Tämä on hankalaa, me tiedän sen. Saada kohdalleen. Tätä puto. Milläköhän sit nyt linjailis sitten? Se on ainakin pikkusen vinos, mut... No, se kääntyy kyllä helposti. Siitä aika paljon kyllä hiotaa sitten poiskin vielä tosta ja tautaahan sitä kyllä, mutta täytyy se nyt aika lähelle saada tässä hitsauksessakin. Vähän tältä puolelta vois... Otetaan tosta. Pressipuikko. Laitetaan tuohon pikkusen tuohon vahvempi tuohon päälle. Tässä heti irtoa, kun sitä kääntelee. Noniin. Tässä nyt melkein tarvitsisi olla joku suora kulma tai joku. Mille sitä te... Että ei sit oikein mihinkäs suuntaan haluaisi koputtaa, niin sit se on hyvin lähellä. Nyt ennen kuin se siitä mihinkään karkaa, niin minä heftailen sitä vielä pikkusen tosta lisää. Että se pysyy paikallaan ja ei se pöllömän näköinen ole kyllä. Ei se pöllömän näköinen. Se on kova toi jousi jo nyt, vaikka sitten ei ole karkastu. Joo. Ei osso oikein sanoa, mutta aika lähellähän se siinä on. Jätetään se hautumaan tähän näin. Nonni, siinä olisi potilas nyt tässä vaiheessa. Korjauspala on heftattu kiinni ja se on jotakuinkin linjassaan ja pientä hienosäätöä ja naputtelua alasimen päällä tehdään vielä ja tähtäillään sitten, kun se laitetaan kuumaksi ennen hitsausta. Töitä riittää vielä, nyt loppu kaasu valitettavasti, mutta koitetaan hankkia pullollinen lisää. Tässä on hamaran korjausta vielä, purseiden poisleikkaus ja täyttöhitsaus. Jos joskus on semmoinen kirvestel korjattavana, että on pelkkää hamaran täytehitsaus tai muuta, niin sitten kannattaa se teidän karkaisu suojata sillä, että ottaa sopivan kokoisen peltipurkin, mihin panee sen
kirveen pystyyn, että se teräosa on vedessä, kun hitsaa tätä hamaraa, niin silloin ei käy mitään sille karkasulle. Ja toinen vaihtoehto, jotkut käärii vaan märkää rättiä siihen ympärille, kyllä sekin auttaa varmaan, mutta itse olen hitsaillut ne vesikupissa. Mutta tätä ei nyt tarvi, koska hamara korjataan ennen terän karkasuja. Ja tosiaan seuraavaksi on sitten teräpalan hitsaus, kun saadaan se kuumaksi. Ja tähän päättyy nyt tämä osa 2, Kellokosken 17 teritys, eli teräpalan vaihto. Kiitos kun katselit videon ja jos tykkäsit, paina peukkua ja laita kanava tilaukseen, ellei ole jo. Palataan tähän samaan projektiin sitten seuraavassa videossa numero 3. Kiitos katselusta ja hyvää illanjatkoa. Moro!